Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ensimmäinen yritys. Sieltä lähtee seuraava heitto. Se menee Miikka Kaunismäen käsistä suoraan Viljo Lempisen käsiin. Lempinen lukee blokkeja ja pääseekö aina maalialueelle asti? Ei aivan pääse, nimittäin Christian Powell sekä Jonathan Baker siellä lopulta tämän nuoren maajoukkuepuolustajan Vaahtoliigan viime kauden tulokkaan käyvät pysäyttämässä, mutta kyllä se tällä kertaa nyt lahjanahan se tulee. Se on hankalaan paikkaan heitetty Kaunismäen ja Davisin käsistä Lempisen haltuun. Joo, kyllä vähän ehkä uhkarohkea heitto. Tosin kyllä osoitteeseenhan se meni, että kiinni otettuna, niin me oltaisiin puhuttu täällä ihan eri asioita, mutta